Hei, stop! Ota kynä ja paperia esiin. Mä kerron seuraavaksi 3 askeleen kaavan, miten voit olla energisempi, keskittyneempi ja voida paremmin ja alkaa saavuttamaan asioita, mitä haluat elämältä. Eli ota kynä ja paperia nyt, mä odotan tässä ihan hetken. Mieti, jos sä voit aamulla herätä energiseenä ja tiedät, mitä sun pitää tehdä sinä päivänä. Ja mieti, jos sä vaan rupeat painamaan päälle ja asiat alkaa tapahtumaan. Mitä jos tää onkin totta? Ja mitä jos tämä on totta sinun kohdallasi? Kuulostaa aika hurjalle vaan mitä. Niin mäkin luulin alussa, kunnes mä itse henkkohtaisesti aloin tekemään asioita ja tutkimaan näitä. Ja sen seurauksena on tapahtunut ihan hurjia asioita muutaman viime vuoden aikana. Muun muassa on nostanut kalustettuja asuntoja tarjoavan yrityksen liikevaihdon viime vuonna 2 miljoonaan. Ja Kauppalehti antoi mulle tämmöisen sertifikaatin siitä eestä. Mä oon ollut Hesarissa, mä oon ollut vaikka missä lähissä. Oon kirjoittanut kirjan. Mä voinkin näyttää tässä. Tuolta löytyy tuo kirja. Kirjoittanut kirjan. Oon tehnyt musiikkivideon. Oon muuttanut kiinteistöön hotelliksi ilman mitään kokemusta. Ja miten tää kaikki onkaan mahdollista? Seuraavaksi mä paljastan teille tämän asian. Ootteko valmiit? Ja paljastus on siinä, että mä aloin tekemään asioita, mä aloin tutkimaan. Mä en pelkästään vaan lukenut kirjoja ja kahtonut videoita, mä rupesin tekemään asioita ja säkin voit tehdä. Ja sen takia mä paljastan nyt teille tämän 3 askeleen kaavan, mitkä alkaa nytten. Eli steppi 1, sä ymmärrät sinun mindsetin, miten sun mieli toimii, sä ymmärrät ne perusteet ja sä ymmärrät, että sun pitää ottaa tilanne haltuun ja alkaa ohjata sitä elämää siihen suuntaan, mihin sä haluat. Ja tää on vaan sitä basickiä, pohjatyötä, mikä meistä jokaisen pitää vaan tehdä. Ja steppi 2, sä tiedät, mitä sä haluat sun elämältä. Ja mä tiedän, tää ei ole aina helppoa. Ei ole helppoa mullekaan ollut tietää, mitä mä haluan elämältä, mutta se vaan pitää alkaa työstämään sitä. Ja steppi 3 on, että sä teet asioita samalla tavalla päivästä toiseen. Luot itsellesi semmoset päivärituaalit, aamurituaalit ja iltarituaalit, että sä oot koko ajan hurjan keskittynyt, koko ajan hurjan energinen ja sä tiedät, mitä sun tulee tehdä eri aikoina. Ja kuinka ollakaan? Tää kaikki oli ihan tosi, mä luin tosi paljon kirjoja, tää oli niinku tämmöisellä alueella. Mä olin ihan pihalla oikeastaan yhdessä vaiheessa. Mutta sitten mä rupesin miettimään, mitkä on kaikkein tärkeimpiä asioita. Ja mä oon kirjoittanut ne tähän kirjaan. Ja sen takia mä haluan tarjota sulle tätä kirjaa nyt uskomattomaan tarjoushintaan. 29 €. Ja mitä kaikkea sä saat? Eli tää kirja on jaettu 4 eri osa-alueeseen. Osa-alue 1 kertoo minun omasta elämästä ja omasta muutoksesta, mitä kaikkea mä oon tehnyt ja miten sä voit oppia niitä. Ja osa 2, siinä käydään läpi itse mindsettiä, asennetta ja just näitä perusteita, standardeja, mitä pitää ottaa huomioon, että sä menestyt elämässä. Ja kohdassa 3 aletaan käymään läpi visioita ja unelmia ja miten sä voit alkaa hahmottelemaan sitä, mitä sä oikeasti haluat, koska tiedän, että se on tosi vaikeeta. Mullekin se on vaikeeta, mutta tässä kirjassa mä kerron sen kaiken. Ja osa 3 on, missä mä kerron sulle elämän mullistavat rituaalit, aamurituaalit, päivä ja ilta. Ja se tarkoittaa sitä, että me kytkeydytään omaan itseemme eri aikoina päivän aikaan ja pidetään meidän fokus hyvänä, pidetään meidän energia hyvänä, jotta me voidaan painaa hurjana päivästä toiseen. Joten nyt kirjaudu, tilaa tämä kirja nyt, laita tietosi siihen vieressä olevan laatikkoon, laita luottokortti tai pankkikorttitiedot sinne ja sä saat tämän kirjan uskomattoman hintaan 29 €. Ja mä haluan, että sä pääsit saman tien
töihin ja sen takiakin nyt tulee vielä uskomattomampi tarjous. Saman hintaan saat videokurssin, missä on yli 20 motivaatiovisioihin ja rituaaleihin liittyvää video, mitä sä pääset kahtoo nyt saman tien. Ja eikä siinä kaikki. Ton kurssin arvo on 67 € ja nyt sä saat sen ihan ilmatteeksi. Ja kaupan päälle saat vielä e-kirjan tästä. Se tulee saman tien, kun oot tehnyt tilauksen, niin sä pääst saman tien lukemaan tätä. Ja sen jälkeen mä lähetän sulle henkkohtaisesti tämän kirjan. Siitä löytyy vielä minun nimmarit. Voit antaa sen lahjaksi tai voit lukea sen. Ja mikä kaikkein parasta? Tässä on 30 päivän tyytyväisyystakuu. Jos et jostakin syystä pidä kirjasta tai kursseista, niin ilmoita vaan minulle, niin saat rahat takaisin. Ja kaiken lisäksi saat vielä pitää sen kirjan. Eikö aika reilua, eikö totta? Mä nimittäin uskon tähän itse niin paljon. Joten nyt täytä tiedot ja tilaa kirja ja saat itsellesi nämä huikeat bonukset ja kaupanpäälliset ja pääset saman tien tutkimaan asioita. Joten nyt tilaa se. Kiitos!